valittiin 2015 syysyhtiökokouksessa hallitukseen ja siitä suoraan puheenjohtajaksi. Ja Pirkanmaan kiinteistöliiton kurssien kautta sain tietää tämmöisestä energiaekspertikurssista, johon sitten lähdettiin kahden hallitusjäsenen voimin. Meillä yhtiökokoukset koetaan usein liian virallisiksi ja siellä ei uskalleta kertoa omista huolista ja murheista. Tästä syystä päätimme alkaa järjestämään matalan kynnyksen asukasiltoja, joihin osakkaat ja asukkaat voivat tulla halutessaan kertomaan huolistaan ja murheistaan. Meillä on myös uudet digitaaliset rappunäytöt, joihin pystymme syöttämään tietoja mahdollisimman nopeasti asukkaiden ja osakkaiden tiedoksi. Meillä on taloyhtiössä 3 kylmäkellaria, 111 koppia, joista vain 30 on käytössä. Tämähän on järjetöntä energiantuhlausta. Jos muuttaisimme osan tiloista vuokravarastoiksi, pystyisimme muuttamaan menot tuloiksi. Kun taloyhtiömme on iso, 111 osakkeen taloyhtiö, koimme selkeitä puutteita isännöinnissä. Tästä syystä päätimme kilpailuttaa isännöinnin ja nyt isännöintimme on ammattimaisissa käsissä ja olemme tehneet huomattavia säästöjä.